Päälle. Noniin. Pukkeja ja laukkaa aikaa. Näin tälle ohjaa Anna ystäväni. Lakkaa noita pukkeja antamasta. Hyvä tyttö, hyvä. Se haluaa ohi, mutta kun mä en päästä ohi. Saitko Emeli ylös? Saitko kuvattua? Joo. Pamputa tämä suora vaan. Hyvä. Eikä tuu yli. Heti kun se pääsee teidän perään, se heittää pukiin. Vähän outo. Kovia hulti houttuu. Kohta mennään käyntiin. Me mennään tästä käyntiä sillalle asti. Hyvät.